Mä tässä välissä... Otetaan välillä vauhtia vähän täältä kommentaattorin korokkeelta. Terte, miltäs tämä väittely nyt kuulosti? Et uskaltanut sanoa noita kertoimia tuossa ennen väittelyä, mutta oliko tässä selkeästi mielestäsi jotain niin kuin eroa tapahtumassa? No ainakin, jos nyt mittaatte yleisön reaktioita, niin vaikuttaa siltä, että Halla-ahon argumentit ehkä purevat sinne paremmin. Vai ovatko Halla-ahon kannattajat vaikka vain äänisempiä? Se on toki mahdollista. Ja mun mielestäni molemmilla on hyviä argumentteja. He ovat kohtuullisen teräviä vasta-argumentteja, varsin sujuvasti onnistuneet toistensa väitteille antamaan. Ja se, mikä mua ilahduttaa, että molemmilla on hyvin paljon asiafaktoja, että tämä keskustelu ei mene sellaiseksi tunteenomaiseksi vääntämiseksi, joka ei ikinä johda mihinkään. Että nimenomaan tämä pysyy tällaisella faktapohjalla. Se on tietysti eri asia, että kuinka relevantteja nämä faktat on, mutta tässähän on tietysti tärkeintä, että miltä ne kuulostaa. Eikö sinulla tässä keskustelussa jotain sillä tavalla hämärän peittoon, että josta haluaisit vielä kysyä ja kysyä ikään kuin tarkennuksia väittelijöitä? Niin, onko jo tarkoitus, että tämä jatkuu tästä vielä vai onko tämä? Voitaisiin vähän saada uutta vauhtia vielä tähän väittelyyn. Joo. No joo, mun mielestäni tämä, mitä oikeastaan niin kuin nytten hetkeksi niin kuin loppui, eli tämä ihmisten määrä tai tämä maahanmuuton hallinta, niin tämähän on semmoinen vaikea asia just yleensä julkisuudenkin käsitellä. Niin olisi ehkä hyvä, jos tässä nyt käytäisiin argumentteja, nämä väittelijät esittäisivät vielä argumentteja näistä määristä. Kuinka paljon on paljon ja mikä voisi olla tämmöinen sopiva sääntelyn aste? Et mitä mieltä he ovat? Ja toinen on se, että vertailu tähän Eurooppaan, tämä on mielenkiintoinen. Jos ajattelee, että Suomihan on monella tapaa aitiopaikalla nyt tässä maahanmuutossa, että meillä on ihan loistava mahdollisuus oppia toisten virheistä muun muassa. Et miten nämä väittelijät kommentoisivat tämmöistä aspektia? Kuinka paljon on paljon? Jos Jussi aloittaisi aikataan. Kiitoksia. Se on hyvä kysymys. Ei ole olemassa ilmiötä nimeltä maahanmuutto. On olemassa erilaista maahanmuuttoa. Ja sen takia on mahdotonta sanoa, mikä määrä maahanmuuttoja on liian vähän, liikaa tai sopivasti. Sellaista maahanmuuttoa, jonka kokonaisvaikutus Suomelle on joko neutraali tai myönteinen, ei sille tarvitse asettaa mitään ylärajaa. Sen sijaan sellaiselle maahanmuutolle, jonka taloudellinen tai yhteiskunnallinen vaikutus Suomelle on negatiivinen, sitä pitää kontrolloida, ja tämä koskee ennen kaikkea humanitaarista maahanmuuttoa. Mari. On paljon keskustelua nyt tästä tulevaisuudesta Suomen talouden osalta ja kestävyysvajeesta, ja yksi sellainen mielenkiintoinen luku on se, että jos maahanmuutto kasvatettaisiin 10 000 asukkaan vuodessa, niin se vähentäisi sitä kestävyysvajetta 1%, kun se koko vaje on 7%, ja muut keinot sen vajeen pienentämiseksi on paljon ikävämpiä, kuten palveluiden leikkaamiset ja verojen korottamiset. Minusta tämä on hyvä argumentti, eli me tarvitaan lisää maahanmuuttoa. Tällä hetkellä se on se 26 000 vuodessa, se voisi olla ihan hyvin vaikka tuplat siitä, jos mietitään sitä, että me tarvitaan tosiaan tämä 300 000 on eroa työikäisten määrään 2030 verrattuna nyt. Siinä oli hyvä puheenvuoro. Joo, pitää tietysti muistaa, että huoltosuhde tai optimaalinen huoltosuhde ei ole vakio, vaan se muuttuu ajan mittaan. Varsin merkittävä osa julkisen sektorin työntekijöistä on rekrytoitu aikanaan, tai julkinen sektori on pitkälti luotu joillakin aloilla työllistämään suuria ikäluokkia. Kun suuret ikäluokat jäävät parhaillaan eläkkeelle, mikä on jo käynnistynyt hyvän aikaa sitten, näitä paikkoja ei koskaan tulla täyttämään. Ja mitä tähän huoltosuhdemantraan muuten tulee, niin on aivan selvää, että jos maahanmuuttajien keskinäinen huoltosuhde, siis maahanmuuttajien keskuudessa oleva huoltosuhde on heikompi kuin täällä jo olevan väestön huoltosuhde, niin maahanmuutto heikentää huoltosuhdetta, eikä voi paranna sitä. Se ei ole mikään itseisarvo, että täällä on mahdollisimman paljon työikäisiä ihmisiä, jos he eivät ole työssä käyviä ihmisiä.
Tässä on tämä menee vähän tähän demari-argumentaatioon, että maahanmuuttajat vie meidän työpaikat. Silloin kun EU:hun liittyneen 10 uutta jäsenmaata ja tuli vapaa liikkuvuus, niin tarkasteltiin Britannian työmarkkinoita ja silloin tuli Puolasta ja muista uusista Itä-Euroopan jäsenmaista noin 1 000 000 työntekijää Britanniaan. Se ei ollenkaan heikentänyt niin kantaväestön työllisyyttä tai laskenut palkkoja, vaan nimenomaan loi uusia työpaikkoja. Kyllä tutkimusten mukaan näin. Tämä ei ole nollasummapeliä. Kun on tarjolla työikäistä väestöä, niin silloin myös syntyy taloudessa dynamiikka. Haluaisin nähdä sen tutkimuksen. Yleensä aina viitataan. Voi lähettää meitse. Kiva. Suomessa on tällä hetkellä noin 20 000 työtöntä koulutettua rakennusmiehistä. Helsingissä meidänkin kulmilla me remontoidaan jatkuvasti taloja. Yhtäkään suomalaista ei ole koskaan rakennustyömaalla nähnyt. Siellä on puolalaisia ja virolaisia. Mä en usko, että on täysin sattumaa se, että vuokratyöläiset tekevät halvemmalla työtä ja suomalaiset rakennusmiehet ovat työttömänä. Mä en sano, että tälle voisi välttämättä tehdä mitään. Tämä ei ole maahanmuuttokysymys ylipäätään. Se on itse asiassa hyvin oleellinen. No itse asiassa se ei ole kuitenkaan se... Sillä on hyvin vaikea EU-puitteissa tehdä yhtään mitään, koska EU:n sisällä työvoima liikkuu vapaasti. Joo, mutta siis Suomessa itse asiassa pystyttäisiin tekemään paljon. Esimerkiksi tällainen ehdotus on tullut, että tulisi tällainen tilaajavastuulaki, joka tarkoittaisi sitä, että kun vaikka iso rakennusurakka ja sanotaan vaikka, että Skanska urakoisen, niin Skanskan pitäisi koko siitä ketjusta vastata, että nämä alihankkijoiden alihankkijat maksaa veronsa, maksaa työntekijöille palkat, eivät riistä heitä muulla tavalla kohtuuttomasti. Sen lisäksi voitaisiin lisätä työsuojeluvaltuutettuja. Nämä ovat valtion virkamiehiä, jotka voisivat miellyttää myös perussuomalaisia, koska he tienaavat enemmän rahaa valtiolle kuin heidän palkkansa maksaa. Tähän pystytään tosi paljon tekemään. Ja minusta niin kun, tämä harmaa talous ja vuokratyövoimakysymys on itse asiassa paljon oleellisempi maahanmuuttopoliittinen kysymys ja ongelma kuin nyt se, että otetaanko nyt sitten kiintiöpakolaisia 850 vai 860. Tämä harmaa talous asia, niin tällä hetkellä se ei edes tiedetä, mutta siis 10 000 tosiaan, niin kuin sanoitkin, niin puolalaisia, virolaisia, moldovalaisia työmiehiä on esimerkiksi ydinvoimalla työmaalla ja ylipäätään rakennustyössä. Joo, mä näkisin tässä kuitenkin nyt hieman keskustelua käännetään siitä, mikä on sekä taloudellisesti että yhteiskunnallisesti kaikkein suurin ongelma maahanmuutossa. No, 850-50 000. Niin nimenomaan sosiaalinen maahanmuutto. Jos me käytetään vuosittain 300 000 000 euroa, pelkästään turvapaikanhakijoista aiheuttaviin välittömiin kustannuksiin ja tietysti välillisiä vaikutuksia mahdotonta edes laskea tai ei ole myöskään yritetty laskea. Astrid Thors johdonmukaisesti on kieltäytynyt tehtävästä mitään selvityksiä maahanmuuton kustannuksista. Niin kyllä mä näen, että tämä on sekä pidemmän aikajänteen ongelma että huomattavasti vaikeampi ongelma ja myös helpommin ratkaistavissa oleva ongelma kuin vuokratyövoiman käyttö. Tässä on itse asiassa just välillä aina aika vaikea käydä tätä keskustelua teidän kanssa näistä kustannuksista tai muista vaikutuksista, koska on huomannut, että välillä on vähän semmoisia tarkoitushakuisia tilastoja, että varmaan näillä välillisillä kustannuksilla esimerkiksi viittasit nyt siihen, että maahanmuuttaja tekee enemmän rikoksia. No nyt on kuitenkin sitten esimerkiksi Oikeuspoliittisen instituutin raporteissa kiinnitetty huomiota siihen, että se ei ole sen suurempi kuin kantaväestönkään, mutta on aina löydetty joku sellainen sopiva, että esimerkiksi Kuopiossa tehdyt raiskaukset vuonna 1997, niin juuri silloin se on ollut maahanmuuttajien tekemät on ollut noin 3 kertaa suuremmat kuin kantaväestön, mutta taas seuraavana vuonna ne on ollut pienemmät. Että se on mun mielestä ikävää, että käytetään tilastoja tarkoitushakuisesti. No tuo raiskauskysymys nyt kiihottaa jostain syystä tavattomasti teikäläisiä. Karmea rikollisuus kun kyseessä onkin, niin se on kuitenkin, sanotaan, että se on tietyllä tavalla marginaalia myös rikollisuuden joukossa. Teiltä päin vedotaan usein siihen, että jos poistetaan sosiaaliset muuttujat tai yhteiskunnalliseen asemaan liittyvät muuttujat, niin nämä tasoittuu nämä erot kantaväestön ja tiettyjen maahanmuuttajaryhmien rikollisuudessa. Mutta sitten voidaan kysyä, että minkä takia tiettyjen maahanmuuttajaryhmien sosiaalinen profiili on niin kovin toisenlainen kuin jonkun muun maahanmuuttajaryhmän tai kantaväestön?